Tänne Honningsvågikin on tunneli, Honningsvågs tunneli. Ja täytyy täällä varmaan syyvähän vähän, sen näköjään laiva tulee satamaan ja katsoo missä sitä yössä piettäs. Menisikö sitten saman tien tuonne Nordkappiin vai mitä sitten tekis. Tietä myöten pitäis lähteä vääntää ylöspäin, missä toi auto nyt menee. Noin tonne. Tolla lailla. Eiköhän se vie sinne pohjoiseen päin. Pohjoiseen tässä halutaan tulemaan.